Tervetuloa lehdistötilaisuuteen KuPSin päävalmentaja Jani Honkavaara. Ensinnäkin onnittelut voitosta. Olipa melkoinen matsi. Mitä pystyt sanomaan muutaman minuutin voiton jälkeen? No, toivottavasti paljonkin. Ottelu alku meille tosi vaikea. Osittain johtui ihan meikäläisestä, että vähän huono lähestyminen. Me oltiin melko varmoja, että SJK tulee 5 alakerralla. Ja oltiin valmistauduttu siihen. Mentiin semmoisella ryhmityksellä ja sitä aika pian todettiin, että tämä homma ei kulje ja vaihdettiin ryhmitys takaisin normaaliin, mutta ei saatu kuitenkaan ihan sitä meidän rytmiä käyntiin ja oikeastaan toivottiin vaan sitä, että ei tule toista maalia, että päästään puolella korjaa asia, mutta toinen maali tuli, otettiin siihen vielä yksi ekstra vaihto, saatiin niiden avulla vähän niin kuin peliä haltuun sitten ja ylipäätään sillä, että ruvettiin liikkumaan. SJK miesvartio, SJK:lla oli miesvartio meidän keskusta, niillä oli ihan siis hyvä ottelusuunnitelma, mutta sitten kun meillä oli vähän enemmän liikettä, niin se mureni sitten aika nopeasti ja sitten saatiin peli tosi hyvin kontrolliin. Oli alussa näytti, että tämä tulee nopeastikin tasoihin, mutta sitten siihen meni vähän pidempään ja oikeastaan tahdonvoimalla ja hirveällä rohkeudella saatiin tuo peli tasoihin ja sitten jatkoaika oli pitkälti selviytymistä ja toi elämäni ensimmäinen valmentajana voitettu rangaistuspotkukilpailu olisi voinut olla vähän helpompi, jos Pennanen olisi laittanut pallon sisään, mutta tosi iloinen ja pakko sanoa, että kyllä kylmäpäisiä on nämä meidän nuorukaiset, että ne vaan laitto kylmästi palloa pussiin, että niin kuin tuntuu todella hyvältä. Et mä en ollut ikinä en ole valmentajana ollut edes semifinaalissa, niin tämä finaalipaikka tuntuu niinku kyllä niinku ihan huikea hyvältä. Viimeiset 10 minuuttia varsinaisella peliajalla totta kai jatkoottelu lisäksi alivoimalla ja näytti vähän siltä ja tuntui, että yleisö oli jo aika varma niin SJK:n voitosta. Loppuko teillä usko missään vaiheessa vai miten sä koit itse sen ja sen tunnelman teidän siellä penkillä, mitä siellä jengi ajatteli? No ei varmaan usko loppunut, että tietysti se oli vähän semmoista, että kun otettiin riskejä, nostettiin Johnnykin jo toiseksi toppariksi ja vähän sellaista, se oli sanotaanko näin, että tuntui, että meillä oli ihan hyvä kontrolli, päästiin pallon kanssa aika helposti ylös, mutta sitten ne viimeiset ratkaisut oli vähän semmoisia, että päätettiin vaan aina keskittää, vaikka olisi voinut murtautua vähän lähempää. Ja sillä lailla se sitten loppujen lopuksi se tasoitusmaali tuli, että ei oikeastaan usko loppunut, että pelkäs vaan, että loppuuko aika ja että saadaanko niin kuin riittävän laadukasta paikkaa, että tämä peli on mahdollista saada tasoihin. Ja sitten kun se sieltä tuli, oli tietysti hetken helpotus, mutta tiedettiin, että vaikea jatkoaika tulee siinä, että ei se ollut muuta kuin miettiä seuraavaa. Ja eihän niin kuin ihan hirveästi pystynyt niin kuin tuot penkiltä käsikirjoittamaan tätä matsia. Että, mutta niin kuin, kyllä hienoa olla tämän joukkueen coach ja hienoa olla jalkapallokoutsi ylipäätään tämmöisinä hetkinä, kun pääsee tämmöisiä tunteita kokemaan ja sitten niin kuin koko ajan iso kunnioitus pelille sillä lailla, että mikä tahansa pieni hipsu suuntaan tai toiseen olisi voinut kääntää tämän pelin toiseen suuntaan. Jes, siinä kaikki. Kiitoksia paljon. Onnittelut vielä. Kiitos. All right. Welcome to the press conference. As your head coach Stevie Grieve, obviously a tough loss, huge disappointment. What can you say after a game like this? I think first half we were fantastic. We deserve to be 2-0 up, and in second half, we expected 3 changes by KuPS, and they made the 3 changes. They put us under a little bit of pressure. I haven't seen the first goal back, but I think we could be a bit closer in possession, and I think we just give it away. They put us under pressure, but they never really created anything. They had some balls in the box and possession around the box. They never really created anything. And then the last kind of 5 minutes, maybe we get tired or complacent, I don't know. We're trying to see the game out and then it gets to 96 minutes. The whistle should be blown. And it gets to, I think it's like 97 minutes when the goal is scored. So the whistle should have been blown. I think the fourth official said there was going to be time added on top of the time added on. But yeah, it's really disappointing. We concede the goal, I think, in extra time. We needed to do a little bit more. I don't think
our corners were right on top of Kreidel. Kreidel took the pressure off them quite a lot. He caught basically every set piece. So credit to him, I thought he was really good in the game. But yeah, so proud of, actually, do you know what? Really proud of the players' attitude, their effort, their commitment to each other, commitment to the club for the first phase of the game, and we should see it out and we should be in the final. And then obviously penalties, as we practiced them, I think, what have we missed? Three? I think he slipped and Poora's maybe rushed us, and Rupi's taking the 10th one as a goalkeeper, which normally you don't really prepare for. Again, Kreidel's made a good save, so disappointed obviously not to be in the final. We've had a really, really strong cup run. We've played a lot of good teams. We've shown that we can compete at the top end of the table. Obviously the disappointment will be there for probably more than a few days, but we need to shake it off and get ready for Nistan in the next league game. So really proud of the players, their effort, their performance. The supporters were with us for the full game, and just it's really disappointing that we couldn't just see it out or get a goal against 10 men in extra time. As you said, you need to shake off this loss, but how you are going to do that? You have only a few days, young team, it might be hard to handle this kind of loss, but how do you feel mentally about your team, how tough they are? Do you know what, they're so resilient. They are. They've had a few like difficult games, losses, and they've bounced back and they've gone on long runs. So when we lost against Haka, I think that was the first loss, we went like 7 undefeated. And then I think we lost to Mariehamn and Hoiko after playing really well in both. And then we went like 9 undefeated again. So obviously we lost against Coops, then we beat VPS, we lost against Turku, but we've put in a really strong performance tonight and we should be in the final, but we're not. So that's the most disappointing thing. Like, I think we should be in the final and celebrating a victory, but I think the players' performances and their work rate and all these things will carry them through. The disappointment, I think, for such a young team, it's for me, included also as the coach, it's a learning experience. It's, you know, you've got to make sure you've got to maintain the concentration and composure for the full game, otherwise, you know, some really strong teams like Coops can punish you at the last second. So we'll obviously be disappointed, but we need to pick ourselves back up and get ready for the next league game. And I think it's probably a benefit that the league game is coming up pretty quickly and it's not, you know, 2 weeks. So get back to training, look at what we can improve upon as we normally do, and then just get ready for the next game. That's all this time. Thank you. Kudos.